Sword Art Online. Nimen perusteella kyseessä ehkä saattaisi olla sellainen videopeli, nimittäin VRMMORPG-peli, jota pelataan sillä tavalla, että laitetaan niinku tällainen kypärä päähän, joka stimuloi sun aivoja silleen jännästi, että sä vähän niinku pääset itse sen pelimaailman sisälle. Niin, että sä vähän niinku näet, kuulet, tunnet, haistat ja maistat kaiken, mitä siellä pelissä tapahtuu. Eli sä vähän niinku elät itse siellä pelimaailmassa. Ja se pelitarkoituksena on varmaankin päästä sellaisen innoituksen ylimpään kerrokseen. Ja aina kun sä menet yhden kerroksen ylöspäin, niin siellä kerroksen loppuosiossa otetaan sellainen pomovastus, joka sun pitää tappaa. Ja sitten kun sä tappat sen pomovastuksen, joka on siellä ihan ylimmässä kerroksessa, niin sä voitat koko pelin. Ja siellä jossain kohtaa pelistä varmaan löytyy sellainen hieno seksikäs musta nahkatakki. Ja se nahkatakki on niin cool, että se saa sut näyttämään ihan jotain Terminator Podarilta. Ja sitten kaikki sen pelimaailman naiset, kimmat, muijat alkaa seuraamaan sua sen nahkatakin takia. Ja jossain vaiheessa peliä sä niinku pääset kaikkien niiden naisten kanssa sänkyyn. Ja sitten kaikista niistä naisista seksikkäin yllättäen onkin rakastunut sun ja se menetkin sen kanssa naimisiin. Ja sen jälkeen te aloitte vetämään sitä peliä kaksisteen läpi. Ja sitten yllättäen sun pikkusisko tai itse asiassa sun serkkus tulee sinne pelimaailmaan mukaan ja sekin on rakastunut suhun. Ja sitten niinku sun suhde alkaa tiivistymään sun pikkusiskosta, niinku itse asiassa sun serkkuus, eli vähän niinku insesti. Ja sitten niinku sun olan takana sä et huomaakaan, että kaksi sellaista isoa alien monsteria raiskaa sun vaimos. Ja sen jälkeen se pelin päävastus tulee ja sekin raiskaa sun vaimos. Nyt te katsotte mua jotain pervoa, mutta mä en keksinyt tätä. Mä kerroin teille äsken nimittäin Sword Art Online animesarjan juonen. Ihan oikeesti, noin se meni. Sori jos spoilasi jotain, mutta noin se meni. Oli pakko vähän varoittaa. Ja siis Sword Art Online on sellainen animesarja, jossa meillä seikkaa sellainen pieni pojan pellerö nimeltä Kirito. Ja Kirito on ostanut sen uuden huippupelikonsolin ja siihen sellaisen Sword Art Online pelin. Ja se kirjautui sen pelin sisälle mitään pahaa niinku hoksaamatta. Ja sitten yllättäen se huomaakin, että siellä pelissä ei olekaan kirjautu ulos näppäintä. Ylläpito on poistanut sen. Ja siis ne pelaajat, kun ne pelaa sitä peliä, niin se kypärä niinku vaivuttaa ne sellaisen koomaan, ettei ne niinku pysty oikeassa elämässä liikuttamaan niitä raajoja ollenkaan. Ja sitten aletaan sellaisen ansasien kypärää, että jos se kypärää väkisin vetää irti, niin se pelaaja kuolee. Ja sitten helpotukseksi, niin jos ne pelaajat kuolee siellä pelissä, niin ne kuolee myös oikeassa elämässä. Ja sitten niiden pelaajien on tarkoituksena niinku päästä sinne ylimpään kerrokseen, sieltä tappaa se pomovastus, niin ne pääsee takaisin oikeaan elämään. Ja ne selviää hengissä ja ne voi ottaa sen kypärän pois ilman, että ne kuolee. Ja siis uskomatonta kyllä, se animesarja oli itse asiassa aika hyvä. Tai siis ne ensimmäiset 15 jaksoa. Siinä oli mahtavat taistelukohtaukset, hurmaava musiikki, mielenkiintoiset hahmot, tai ainakin 2 niistä, ne loput oli ihan turhia. Ja se maailma oli ihastuttavan kauniin näköinen. Ja siis siinä oli kyllä melkoinen anime purkissa. Vähän draamaakin oli. Siinä muutamassa kohdassa aloin ihan pillittämään, kun oli niin surullinen kohtaus. Mutta sitten valitettavasti 15 jakson jälkeen siinä tuli sellainen iso alasmäki. Se juoni nimittäin meni pikkusen rikki. Ja siinä tarinassa ei enää 15 jakson jälkeen ollut mitään järkeä. Ne viimeiset 15 jaksoa sitä animesarjasta oli niinku melkein ihan turhia. Se oli melkein kärsimystä katsoa se animesarja loppuun. Eli mä suosittelen tätä, ja fanserviceä alkoi olla siinä myös liikaa siinä sarjan loppupuolella, ihan liikaa. Joten mä suosittelen tätä kaikille tätä animesarjaa, jotka niinku haluaa tällaista toimintaa, romanssia, ja on kiinnostuneita tällaista peleistä, pelaa hulluna vovia. Niille mä suosittelen tätä animea.
Mä antaisin tälle animelle 4/5 pisteestä. Mutta ne viimeiset 15 jaksoa, ne oli niin huonoja ne vikat jaksot oikeesti. Et mun on pakko antaa sille animesarjalle 3/5 pisteestä. Eli 3 tähden animesarja. Suosittelen katsomaan. Ei se ollut yhtään hassumpi. Näkemiin.